Tänä vuonna yksi osake on syrjäyttänyt suosikkiosakkeet Teslan ja Nvidian sekä tuotoissa että vaihdossa. Kyseessä on tietenkin MicroStrategy. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä parempia tradeja. Meillä tuossa reilu pari kuukautta sitten kävi muuan Sampsa vieraana täällä haastattelussa. Jotkut ehkä tuntee hänen nimimerkillä Jeppets tuolta Xn puolelta. Ja hän on siis treidaaja ja hän on nyt tehnyt ihan kovan suorituksen. Et silloin kun viime kerran, kun hänen kanssaan juteltiin, hänellä oli noin 300 tonnin salkku silloin 2 kuukautta sitten, mutta nyt oli tullut ilmoitus, että 1 miljoonaa on mennyt rikki. Ja nyt jos miettii tätä koko matkaa ja tarinaa, niin tämähän on aivan huikea. Hän silloin reilu 16 kuukautta sitten, kun hän oli ihan pohjilla, salkku oli noin 12 tonnia, niin nyt sitten kun on 1 miljoona mennyt rikki, niin se on yli 14 000% tuotto nyt ihan tässä niin kuin alle 1,5 vuodessa. Et mä en tiedä mikä ihme velho tää jätkä on, mutta aivan siis törkeät tuotot. Wow. Ei voi muuta sanoa. Hattu päästä ja onneksi olkoon Sampsalle, eli niin kuin aivan huikea suoritus ja mielenkiintoisessa vaiheessa hänen matkaa tästä juteltiin, siinä kuitenkin niin käytiin läpi, siinä välillä meni salkut periaatteessa nolliin, aloitettiin alusta, parannettiin strategiaa, mietittiin sitä niin kuin psykologian puolelta, mietittiin niin kuin kaikin puolin niin kuin semmoista oman tyylistä strategiaa, mikä toimii juuri hänelle ja se kun löytyi, niin silloin homma alkoi rokkaamaan sen jälkeen. Sitten vielä kun niin kuin riskienhallinta on kunnossa ja kuitenkin hänellä oli aika tämmöinen niin kuin riskiä ottava tyyli, missä myös niin kuin panoksia korotetaan samaan aikaan, kun kassa kasvaa. Sä taisit kutsua häntä kamikatse-treidaajaksi silloin. No, joo, siitä se hieman niin kuin vaikuttaa, mutta periaatteessa myös mahdollistaa sen, että silloin kun homma toimii, niin silloin tulos näyttää tältä. Taidettiin silloin Samsan kanssa puhua siitä, että sitten kun hän menee 1 miljoona rikki, niin hän tulisi sitten uudestaan vieraaksi, mutta on ehkä vähän liian nopea siinä mielessä, että jos Samsa haluat tulla myöhemmin meidän vieraaksi kertomaan kuulumisias, niin ilman muuta tervetuloa ja isosti onnea nyt tästä suorituksesta. Mutta katsotaan sitten vähän tuossa ensi syssymällä, että jos löytyisi paikka sulle Traders Clubin puolelta, niin katsotaan, että mitä sun vuoteen on vaikka mahtunut. Mutta jatketaan normaaliagendan parissa. Eli SP500 päiväkynttilät ihan tuttuun tapaan ja taidettiin viime viikolla silloin puhuakin, että silloin kun ollaan vahvassa nousutrendissä, niin yleensä toi 20 liukuva eli toi keltainen käyrä tuossa, niin se yleensä tuppaa olemaan semmoinen tukitaso, mistä sitten hinta ottaa liikettä takaisin nousutrendiin ja aika näppärästihän sitä nyt saatiinkin sitten takaisin tuonne liike tuonne ATH:n tuntumaan. Jos näin voi sanoa, niin tasasta ja tappavaa menoa ylöspäin. Mutta semmoinen indeksi, mikä nyt on sitten loistanut suorittamisella, on tämä Russell 2000, missä on 2000 vähän pienempää firmaa kuin mitä siellä SP500 puolella, niin täällä on nyt sitten käyty tekemässä uudet all-time high-lukemat. Ei ole suljettu vielä sinne, mutta käytiin napauttaa sinne uusiin stratosfääreihin ja ollaan hyvin vahvassa nousutrendissä täällä pienten firmojen puolella. Joo, vihdoinkin. Eli täälläkin ollaan kyllä vuosi pikkusen kärvistelty noiden isompien indeksien perässä ja niin kuin näkyy, nyt edellinen huippu on täältä marraskuulta 21, 3 vuotta sitten ja sinne tosiaankin eilen käytiin sitten ensimmäistä kertaa pikkasen korkeammalla. Ei tosiaankaan suljettu myöskään päivägraafeilla sinne korkeammalle, mutta nyt alkaa näyttää siltä, että täällä pienyhtiöissäkin niin kuin näkyy semmoista sopivaa väreilyä ylöspäin. Ja jos miettii tosiaankin tuolta niin kuin vaikka vaalipäivästä eteenpäin, missä nyt ollaan, niin ollaan 10% korkeammalla. Eli tässä on niin kuin ihan selkeää yliperformanssia verrattuna noihin muihin indekseihin. Ja itse uskon, että se yliperformanssi voi hyvin jatkuu tässä seuraavien kuukausien aikana, koska niin kuin se suhteellinen hinnoittelu näiden indeksien välillä on kuitenkin niin kuin selkeästi niin päin, että nämä pienemmät yhtiöt on selkeästi edullisempia ja etenkin nyt, jos se jenkkitalous ja kuluttaja alkaa tuntemaan niin kuin olonsa paremmaksi pikkuhiljaa, korot on pikkasen laskenut sielläkin, jos saadaan näitä veronalennuksia ja kaikkea muita, niin se sataa ehkä enemmän sitten vielä suhteellisesti kuitenkin sinne niin kuin pienyhtiöiden laariin. Ja tosiaan vaikka SP500 on aika lähellä niitä ATH-tasoja myös se, niin kun katsotaan näitä Magnificent 7 yhtiöitä, niin nämä ei kuitenkaan ole sitten välttämättä tehnyt ihan samaan tahtiin ATH-lukemia, eli täälläkin kuitenkin periaatteessa se huippu Applen kohdalla on tuolta heinäkuulta, sitä ollaan käyty sen jälkeen kokeilemassa, mutta ei olla
menty oikeastaan korkeammalle, että siinä suhteessa täällä on niin kuin moni näistä osakkeista, jotka on selkeästi ollut niin kuin nyt heikompia kuin markkina kuitenkin. Microsoft ehkä vielä parempi esimerkki täälläkin huhtikuussa toi huippu ja sen jälkeen otettu pikkasen pullbackia alaspäin. Googlella oikeastaan aika samannäköinen tarina ja sitten toki löytyy joitain näitä osakkeita, jotka on ollut sitten hieman vahvempia, ainakin Amazoni teki tuossa hiljattain uuden huipun, mutta nyt on korjannut pikkasen alaspäin. Tietysti Nvidia on jatkanut vahvaa menoaan ja osavuosikatsauksen jälkeen kävi tekemässä kanssa uuden huipun, mutta sen jälkeen on ottanut taas korjausliikettä enemmän. Ja Tesla on jatkanut uusien huippujen tekemistä. Oikeastaan eilenkin kävi tuolla yli $360 ja sen jälkeen taas ottanut sitten pientä korjausta alaspäin. Mutta no yleisesti ottaen Magnificent 7 kokonaisuutena ei ole ollut niin vahva kuin indeksit nyt ja enemmän sitten on nähty jonkunnäköistä sektorirotaatioita sitten siinä pienempiin yhtiöihin. No entäs sitten DAX tai Hesuli, että onko ne vieläkään oikein lähtenyt tekemään kunnon huippuja? No vaalien jälkeen, jenkkivaalien jälkeen ei oikeastaan ole lähtenyt, että ollaan menty DAXissa aika pitkälti sivuttain, mutta tosiaan ollaan aika lähellä noita ATH-lukemia, että DAXihan on ollut tänä vuonna tosi vahva, toisin kuin sitten Helsingin pörssi, että viime viikolla jatkettiin edelleenkin luisua ja tultiin aika lähelle sitten kuitenkin näitä vuoden pohjiakin täällä jo. Pari tuommoista vähän ostopaineen näköistä kynttilää saatiin tuonne torstaina ja perjantaina. Toki kun ollaan vahvassa laskutrendissä, niin ne ei ole välttämättä niin vahvoja kuin jos se tapahtuisi jossain tärkeällä tukitasolla. Että nämä on vähän niin kuin täällä keskellä laskutrendiä, mutta toki niistäkin jonkunlaisia reaktioita ylöspäin voidaan saada. Eli nyt kun oikeastaan muutama viikko enää jäljellä tätä pörssivuotta, kun mietitään, että joulu lähestyy kohta, niin tässä on enää muutamia viikkoja tehdä näitä veromyyntejä sitten, niin ehkä Helsingin pörssi on myös veromyyntien kohteena, koska täällä moni osake on ollut laskussa tämän vuoden aikana ja sieltä niitä veroja voidaan sitten vähentää myymällä tappiollisia osakkeita, niin se voi jonkunlaista painetta aiheuttaa Helsingin pörssiin vielä tässä seuraavien viikkojen aikana, mutta Helsingin pörssi voisi olla taas sitten yksi niistä tammiralli mahdollisista kandidaateista, että niitä hakattuja osakkeita ostetaan sitten salkkuun, kun veromyynnit on saatu tehtyä. Niin ja ylipäätään tämä koko Helsingin pörssi tuntuu ehkä olevan enemmän arvosijoittajan mieleen, kun sitten Jenkkilä on sitten taas semmoinen ehkä niin kuin laatusijoittajan paikka lähtee etsiä osakkeita. Et nyt kun hinnat laskee koko ajan, varsinkin jos näitä veromyyntejä vielä tulee, niin luulisi, että sieltä löytyy joillekin sijoittajille ihan hyviäkin ostopaikkoja. Näinhän se on kääntynyt, että jenkit on laatusijoittajan tai tämmöisen kasvusijoittajan paikka ja Eurooppa tuntuu olevan enemmänkin tämmöisen arvosijoittajan paikka. Mutta näin se on ollut jo pidemmän aikaa ja tässä tosiaankin näkyy sitten niin kuin hintaperformanssi suhteessa jenkkiosakkeilla ja muulla maailmalla. Ja niin kuin tästä oikeastaan näkee, niin tämä kehitys on jatkunut jo yli vuosikymmenen samanlaisena, että jenkkiosakkeet hakkaa muun maailman. Eli tosiaan, jos mä peitän tältä graafilta nyt vuosikymmenen verran dataa, niin periaatteessa mä voin sanoa, että jos 2015 oltiin tilanteessa, mistä jenkkiosakkeiden performanssi oli jatkunut niin vahvana jo vuosien ajan, että oltiin yli internetkuplan tason, oltiin tuolla 70-luvun Nifty 50 kuplan tasoilla. Ja periaatteessa siitä lähtien ikään kuin tämä karhuargumentti jenkkiosakkeita vastaan on koko ajan periaatteessa jatkunut samana, jos verrataan tätä suhteellista hinnan kehitystä. Eli käytännössä joka vuosi olisi voinut esittää tämän saman niin kuin teesin, että nyt jenkkiosakkeiden nousun suhteessa muuhun maailmaan täytyy katkata, koska se on periaatteessa revennyt niin isoksi ero jo. Ja tässä niin kuin näkee hyvin sen, että kun niin kuin usein näkee netissä tai Twitterissä näitä perusteluja nimenomaan, kun verrataan näitä eri alueita, että se ero on liian suuri, niin kuinka pitkään tässä nyt olisi ollut väärässä, kun sitä olisi joka vuosikymmenen ajan perustellut, että ollaan jo niin kuin yliampuneessa tilassa, että tämä voi enää jatkua. Mutta toki se voi jatkua, jos yksinkertaisesti ne voittajaosakkeet tulee pääasiassa sieltä yhdeltä markkinalta, jos sillä markkinalla tuloskasvu on nopeampaa kuin muulla markkinalla. Jos rahaa vaan valuu enemmän sille markkinalle, jos arvostuskertoimet hieman venyy enemmän sillä markkinalla kuin muilla markkinoilla, niin periaatteessa voi jatkua niin kuin vuosia tai vuosikymmenen, niin kuin tässä näkyy. Ja tämmöinen niin kuin rationaalinen perustelu se, että koska historiassa se ei ole aikaisemmin venynyt näin suureksi ero, niin se on pakko lähteä niin kuin kaventumaan, niin se ei välttämättä päde. Ja se on hyvä muistaa, että tämän tyyppiset niin kuin graafiset esitykset, vaikka ne onkin ehkä vakuuttavan näköisiä, niin ne on usein kuitenkin melko heikkoja ajoitustyökaluja. Ja mitä tämä kehitys on tarkoittanut esimerkiksi vaikka Euroopan talousmahdin Saksan osakemarkkinan näkökulmasta, niin sen osuus suhteessa siitä koko maailman
markkina-arvosta on ollut aika pitkässä ja jatkuvassa laskussa. Että tuossa finanssikriisin aikaan se piikkasi tuolla yli 4% ja on tippunut nyt alle 2% tuosta maailman markkina-arvosta. Että niin kuin nähdään, että tässäkin toteutuu oikeastaan se, mitä ollaan aikaisemmin mainittu siitä Euroopan näivettymisestä ja ehkä sen Euroopan merkityksen laskemisesta, niin se näkyy kyllä myös vahvasti täällä pörssien puolella. Ja Saksahan on kuitenkin ollut niin kuin suhteessa Euroopassa ihan vahva markkina, etenkin kun verrataan vielä tähän meidän Suomen pörssiin, jonka viimeiset 3-4 vuotta on ollut oikeastaan aika katastrofaalisen heikkoja. Ja sen takia moni sijoittaja on alkanutkin kyseenalaistamaan jo sitä, että kannattaako Helsinkiin enää sijoittaa ollenkaan. Eläkeyhtiötkin on lähtenyt puhumaan siitä, että kannattaisiko enemmän painottaa noita kansainvälisiä sijoituksia, mutta toisaalta löytyy vielä niin kuin näitä äänitorvia, jotka sanoo, että älkää nyt niin kuin hoppuilko, vaan pysykää Helsingin pörssin puolella, kuten vaikka Vesa Puttonen. Tämä sijoittaminenhan on siitä hauska laji, että meillä voi olla kaikilla erilaisia näkemyksiä siitä, että mihin sun kannattaa tai mihin sä voit sijoittaa joidenkin perusteiden mukaisesti, ja silti kaikki me voidaan tehdä tuottoja. Et jos nyt mietitään vaikka niitä laatusijoittajia, jotka ehkä etsii jenkeistä nimenomaan sitä semmoista inflaatiota kovempaa tuloskasvua, kun sitten ehkä arvosijoittaja nimenomaan tykkää poimia sieltä roskakoreista ja hyljeksittyjen osakkeiden joukosta sitten niitä tulevia voittajia. Millä aikavälillä en tiedä, tietääkö jenkkiläskään oikeastaan ne, että millä aikavälillä ne laatuyhtiöt on yhtään sen parempia kuin ne arvosijoitukset Hesulissakaan, mutta jos me otetaan vain joku tietty aikaväli ja tietyt parametrit mukaan, niin kuka tahansahan voi periaatteessa miltä tahansa markkinalta tehdä tuotto, jos vaan on oikeaan aikaan liikkeellä. Kyllä, ja tässä varmaan niin kuin tämä markkinoiden ero ja polarisaatio on oikeastaan alkanut tapahtumaan tässä viimeisen 10-15 vuoden aikana, koska kun mennään ehkä 90-luvulle, niin kaikkialla maailmassa myös niin kuin demografisten trendien ja niin kuin sen talouden kehityksen takia ne niin kuin kehityspolut oli enemmän samantyylisiä, kun nyt sitten on korostunut nimenomaan vaikka niin kuin tämä korkeampi teknologia, joka on käytännössä niin kuin näkynyt tuolla jenkkiyhtiöissä ja ei ole ollenkaan rantautu samalla tavalla vaikka meille Suomeen. Meillä on semmoisia niin kuin oikeastaan aika raskaan teollisuuden yhtiöitä ja sen tyyppisiä yhtiöitä, joissa ne niin kuin pääoman tuotot ja ne kasvuprosentit ja niin kuin oikeastaan se bisneksen skaalautuvuuskaan ei ole samalla tasolla, niin se on alkanut niin kuin osittain polarisoimaan näitä pörssejä ja voitaisiin oikeastaan niin kuin verrata siihen, että kun meillä on näitä yksittäisiä yhtiöitä, jossa on täysin perusteltua, että niissä on aivan erilaiset PE-kertoimet, meillä on ikään kuin ne arvoyhtiöt siellä alle 15, ehkä lähempänä 10, meillä on kasvuyhtiöt, jotka saattaa olla yli 20 ja niin kuin nopean kasvun yhtiöt, jotka saattaa olla jopa yli 30 PE-yhtiöitä täysin perustellusti, niin tämä sama on ikään kuin jalkautunut nyt niin näihin eri pörsseihin, että Helsingin pörssi johtuen siitä, että minkälaisia yhtiöitä siellä on, niin on täysin perustellustikin, se kuuluu olla ikään kuin tämmöinen arvopörssi, ja meillä on jenkkipörssi, jossa kun katsotaan markkina-arvoja vaan, niin esimerkiksi niin kuin nämä top 10 yhtiö ne edustaa jo 40% siitä pörssistä, ja ne on kovan kasvun yhtiöitä, ne on laatuyhtiöitä, ja niille kuuluukin täysin niin kuin selkeästi paljon korkeampi arvostuskerroin, mikä johtaa siihen, että se on niin kuin täysin perusteltua, että ne on aivan erilaiset ne arvostuskertoimet näissä pörsseissä, ja siltikään niiden välillä ei ole välttämättä arvostuseroa sillä tavalla, miltä se ikään kuin paperilla näyttää. Ja jos nyt sitä miettii, että minkä takia jenkit nyt on lähtenyt sitten jotenkin niin lapasesta suhteessa muuhun maailmaan verrattuna, niin se varmaan johtuu siitä, että jenkit on pystyneet uusiutumaan ja innovoimaan. Että jos miettii sitä top 10 25 vuotta sitten, että mitkä ne suurimmat firmat Jenkeissä tai vaikka Helsingin pörssissä, niin Jenkeissä Microsoft oli silloin 25 vuotta sitten myös mukana, mutta siellä on kaikki muu sisältö ikään kuin vaihtunut sen top 10 osalta, kun taas sitten jos miettii Helsingin pörssiä, niin siellä on aika lailla ne samat firmat edelleen, eli loppujen lopuksi se ehkä uudistuminen ja innovaatio saattaa olla avain siihen, minkä takia nyt sitten jenkit on lähtenyt niin kovaan nousuun. Tämä viimeinen ajatus, minkä mä olin nostanut tähän, on se, että tekeekö indeksisijoittaminen itse asiassa pörssistä epätehokkaan noin niin kuin arvostuksienkin näkökulmasta. Ja jos miettii nimenomaan jenkkimarkkinaa, niin siellä kun indeksisijoittaminen on kasvanut niin paljon tässä viimeisten vuosikymmenien aikana, niin vaikka joku maailma ETF, niin sehän tarkoittaa vähän ETF:stä riippuen, että se on 60-70% siitä rahasta menee suoraan jenkkeihin, ja moni sijoittaja on lähtenyt myös sijoittamaan pelkästään jenkkeihin, eli ostaa vaikka Nordnetin kautta noita SP500 ETF,
ja silloin tietenkin kaikki raha menee jenkkeihin ja sinne top 10 firmoihin menee se 40 senttiä siitä yhdestä eurosta, mikä tarkoittaa sitä, että arvostuksellahan ei ole mitään merkitystä silloin, kun indeksi ETF ostaa niitä osakkeita. Eli jos ne rahavirrat on tarpeeksi suuria, niin se voi pikkuhiljaa lähteä myös nostamaan jopa tarpeettomasti sitä arvostusta. Mutta niin kauan periaatteessa, kun tämä kehitys jatkuu, niin ei varmaan voi sanoa, että se ainakaan niin kuin kääntyisi päälailleen välttämättä, että näin ei tapahtuisi, joka ikään kuin olisi perusteena siihen, että minkä takia sinne jenkkeihin ei kannata sijoittaa nytten. Eli ainakin oma näkemys on se, että varmaan tämmöinen niin kuin ETF ja muu passiivinen indeksisijoittaminen ennemminkin on edelleen kasvattamassa tätä osuuttaan, ja siten se voi ehkä ennemminkin tehostaa tämmöistä efektiä, jos semmoista on havaittavissa. Ja osittain siten se voi nostaa sitä sallittua arvostuskerrointa niille markkinoille, joille ne rahaflowt tämmöisen indeksituotteiden kautta on kaikista vahvimpia. Mutta pörssi onkin siitä kiva paikka, että siellä löytyy meille kaikille jotakin. Ja siitä päästäänkin tämän päivän kuumimpaan puheenaiheeseen, eli MicroStrategyin. Sijoittajat on nyt vähän niin kuin jakautunut kahteen leiriin, että toinen puolisko on sitä mieltä, että tämä on pelkkä pontsihuijaus, ja toiset on taas sitä mieltä, että tämä on nerokasta. Mutta tänään ehkä puidaan nyt sitten sitä, että kummasta oikein kyse. Joo, käydään vähän läpi nopeasti, että mistä on kysymys tässä. Eli osake on tänä vuoden pohjasta pelkästään 10-kertaistunut tuonne viime viikon huippuun, eli aivan hurjaa kehitystä. Ja ollaan nähty jopa tämän syrjäyttäneen ne GameStopin hurjat ajat, jos katsotaan vaihtovolyymia viime viikolla. Eli tuossa näkyy toi MSTR-osakkeen vaihto 136 miljardia dollaria viime viikolla, ylittää selkeästi tuon GM:n huipun tuolla 21 alkupuolella. Ja tuossa on esimerkiksi Amazonin osake, tuolla niin kuin esimerkin vuoksi tuossa, niin nähdään, että Amazonin osake ei ole koskaan saavuttanut tuommoista vaihtovolyymia kuin MSTR viime viikolla. Eli tosiaankin kaikista vaihdetuin osake ainakin joinain päivinä Jenkeissä, jonkunlainen ilmiö, niin haluatko pikkasen kertoa, että mistä tässä on kysymys, koska tätä kuitenkin löytyy sunkin salkusta? Me voidaan lähteä avaamaan tätä koko hommaa tämän tweetin avulla. Eli tämä MSTRhän on siis jo vanha firma siinä mielessä, että se oli jo mukana noissa IT-kuplahullut-teluissa ja silloin jonkinnäköistä softabisnestä, mutta se on niin pientä verrattuna siihen, mitä se tällä hetkellä tekee. Eli se hankkii taseeseen bitcoinia erilaisilla rahoituskeinoilla. Ja tässä tweetissä on hyvin tavallaan kerrottu tämä kierre. Eli alkuun sulla on taseessa bitcoinia, saatat sitä vastaan velkaa erinäisillä keinoilla, sä ostat sillä velalla bitcoinia, mikä totta kai nyt sitten vähentää sitä bitcoinin tarjontaa markkinoilta, mikä sitten tarkoittaa sitä, että bitcoinin hinta menee ylös, mikä tarkoittaa sitä, että kun siellä firman taseessa on bitcoinia, niin se osakkeen hinta menee ylöspäin, ja sitten taas siinä vaiheessa, kun se osakkeen hinta menee ylöspäin, niin se valuaatio kasvaa, ja niin kauan kun se valuaatio lähtee lapasesta niin sanotusti, niin kauan MSTR pystyy ottaa lisää lainaa, ostaakseen lisää bitcoinia, mikä pitää tämän pyörän pyörimässä. Tämä kuulostaa tosi nerokkaalta tällainen niin kuin nopsasti ajateltuna, mutta niin kuin tämäkin kaveri tässä nostaa, niin kuuluuko tähän mitään riskejä? Tähän kuuluu 100 varmasti riskiä, mutta ehkä nyt jos miettii meitä kahta, niin mulla löytyy tätä salkusta, sulla ei, niin mä veikkaan, että sulla on ainakin enemmän näitä karhunäkemyksiä tämän osakkeen suhteen. Joo, mä oon enemmän siinä leirissä, että tässä on kyseessä GM-tyyppinen kupla, ja itse niin kuin en lainkaan usko tähän ja en pidä tätä arvostusta perusteltuna tällä hetkellä. Otan pikkasen faktoja tiskiin. Eli käytännössä MSTR:llä toi Bitcoin-omistus siellä taseessa on pyöreästi tommoinen 35 miljardia, mikä tarkoittaa sitä, että se on lähes 2% kaikista sitten 21 miljoonasta Bitcoinista, mitä tullaan laskemaan liikenteeseen. Eli siinä mielessä on ihan niin kuin merkittävä toimija kyllä. Mutta kun markkina-arvo on noussut yli 105 miljardiin, tai kun huomioidaan sitten nuo lainat, mitä MSTR on laskenut liikenteeseen, niin se markkina-arvo, eli tämä yritysarvo oikeastaan nousee sitten tuonne 120 miljardiin. Eli käytännössä se on noin pyöreästi kolminkertainen sen yhtiön markkina-arvo suhteessa siihen taseessa olevaan bitcoiniin, mikä ei mun mielestä ole millään tavalla perusteltua. Mutta katsotaan vielä pikkasen tarkemmin, että kuinka tämä käytännössä toimii. Eli kuten äsken kuvasit, niin MSTR on jonkunlainen tämmöinen vipusijoitus bitcoiniin. Ja nämä kaksi tapaa tosiaan, että miten sitä rahaa hankitaan sinne firmaan. Ensimmäinen on tämä lasketaan liikenteeseen vaihtovelkakirjoja. No mikä on vaihtovelkakirja? Se eroo siinä tavalliseen velkakirjaan, että tavallisessa velkakirjassa on yleensä jonkunlainen korko. Ja sitten se sijoitettu summa maksetaan takaisin laina-ajan päätteeksi. Vaihtovelkakirjassakin voi olla jonkunlainen korko, mutta sitten sen sijaan, että se lainan pääoma maksetaan takaisin, niin on myös vaihtoehto sille. Eli se voidaan
tiettyyn hintaan konvertoida osakkeeksi se velkakirja. Jos otetaan numeroiden kautta esimerkki tästä, niin jos sanotaan vaikka, että MSTR:n osake treidaa $400 ja nyt se on saanut markkinalta jo velkaa ilman korkoa ollenkaan, eli sanotaan, että korko on 0, ja sitten konversiopreemio, eli nimenomaan se, että mihin hintaan sen velkakirjan voisi vaihtaa sitten osakkeeksi. Jos sanotaan, että se konversiopreemio on 50%, niin se tarkoittaa sitä, että $600 hintaan voi saada sen vaihdettua sen osakkeen tulevaisuudessa. Jos tämä velkakirjan laina-aika on 4 vuotta, niin kuin tässä viimeisimmässä erässä, niin se tarkoittaa sitä, että tässä esimerkissä ja näillä luvuilla, niin jos se osakkeen hinta silloin 4 vuoden päästä olisi korkeammalla kuin tuo $600, niin se velkakirjan omistajan kannattaisi vaihtaa se osakkeeksi, koska silloin saadaan enemmän tuottoa kuin vaan ottamalla se oma pääoma takaisin. Ja MSTR:llähän tämä on ihan sairaan hyvä diili siinä mielessä, että he ei maksa korkoa siitä lainasta, mutta he on totta kai sitten velvoitettuja antaa näillä tietyillä ehdoilla sitä osaketta sille vaihtovelkakirjan omistajalle. Ja sitten jos miettii sitä vaihtovelkakirjan omistajaa, niin bondimarkkinoilla ei varsinaisesti ole tämmöisillä ehdoilla saatavia diilejä ainakaan ihan hirveästi ja näin isoissa määrin. Niin esimerkiksi saksalainen vakuutusfirma Allianz, niin se on esimerkiksi ostanut jo, oliko se noin 1/4 näistä vaihtovelkakirjoista, mitä tämä MSTR tarjoaa. Ja oikeastaan se, että minkä takia tämä on hyvä diili sille vaihtovelkakirjalainan antajalle, niin perustuu aika pitkälti siihen, että tämä osake on niin supervolatiili. Ehkä osalle on myös tärkeää se, että päästään omaisuusluokkaan kiinni nimeltä Bitcoin, mitä muuten ei välttämättä niin kuin täältä bondimarkkinalta löydy vaihtoehtoja siihen. Mutta tosiaankin tässä on niin kuin erilaisia tapoja, kuinka se vaihtovelkakirjan omistaja pystyy tekemään sitä tuottoa. Eli kuten aikaisemmin mainittiin, niin se ensimmäinen vaihtoehto on tosiaankin se, että sen lainatun summan saa takaisin silloin sen velka-ajan päättyessä, tai sitten sen saa vaihdettua osakkeeksi, mikä toisin sanottuna tarkoittaa sitä, että sen konversiopreemiohinnan, eli tässä aikaisemmassa esimerkiksi $600, niin sen yläpuolella se osakkeen hinnannousu tarjoaa rajoittamattoman tuottopotentiaalin käytännössä, ja silloin voidaan puhua aika isoista prosenteista, mitkä ehkä voi olla bondisijoittajille aika mielenkiintoisia. Siitä löytyy erilaisia strategioita, miten muuten sitä tuottoa voi jo nyt varmistaa käytännössä siitä, koska käytännössähän se, että sulla on vaihtovelkakirja, jos on tietty tuommoinen ikään kuin strike-hinta, niin se kuvaa, se on vähän niin kuin optio käytännössä sinne tulevaisuuteen, siihen MSTR:n osakkeeseen. Eli sitä voi käytännössä rinnastaa jollain tavalla optioon, että sillä täytyy olla joku arvo, ja nimenomaan niin kuin tuo MSTR:n osakkeen volatiliteetti tekee siitä arvokkaamman, koska se heiluu niin paljon. Ja niin kuin tiedetään tuota optiomarkkinasta, niin mitä suurempi se on se implisiittinen volatiliteetti, niin sitä suurempi se optioarvo siinä osakkeessa on, ja MSTR:n osakkeessa ei oikeastaan varmaan hirveästi löydy tuolta noista isoista yhtiöistä niin rajusti heiluvaa osaketta tällä hetkellä kuin toi. Eli käytännössä tämä vaihtovelkakirjan ostaja antaa rahaa nyt MSTR:lle, ja jos 4 vuoden päästä tämä MSTR on maksukykyinen, niin he saa sen rahan täysmääräisesti takaisin. Tai jos se osake on yli 600, niin sen jälkeen heillä on sitten tämä rajoittamaton tuottopotentiaali. Eli käytännössä, jos he uskoo siihen, että MSTR on 4 vuoden päästä maksukykyinen, niin heillä ei ole downsidea tässä tradessa. Koska tämä on monimutkainen juttu ja tässä on erilaisia vaihtoehtoja, niin se lainanantaja voi myös jo nytten tietyillä tavalla lähteä hedgaamaan sitä omaa positiotaan ja alkaa lukitsemaan jonkunlaisia tuottoja sinne tulevaisuuteen erilaisilla hedging-strategioilla. Tai sitten, vaikka koska äsken kuvattiin, että tämä on pikkasen kuin omistaisi sen option sen velkirjan kautta, niin se voi tietenkin myös myydä sen saman strikein call-option ja ikään kuin lukita siten sen sun tuoton tonne pidemmälle tulevaisuuteen, mikä tarkoittaa silloin, että se poistaa sen potentiaalisen upsidein sieltä, mutta se lukitsee sen myydyn option preemion verran sitä tuottoa sieltä, ja kun on niin korkea volatiliteetti, niin se preemio niissä pitkällä tulevaisuudessa olevissa optioissa on niin korkea, että sieltä voi saada niin kuin useiden kymmenien prosenttien tuoton tällä hetkellä tälle strategialle, joka tekee sitten taas bondisijoittajille mielenkiintoisen, kun puhutaan yli 10% vuosituotoista, joita välttämättä bondimarkkinalta ei ole saatavissa. MSTR:n näkökulmasta tämä on taas siitä huono, että sitten jos se vaihto tapahtuu, eli niitä osakkeita joudutaan antaa sinne toiseen päätyyn, niin se tarkoittaa sitä, että vanhojen osakkeen omistajien arvo dilutoituu sitä myöten, että kuinka paljon niitä uusia osakkeita tulee siihen koko pottiin, mitä on jaossa. Ja tästä päästäänkin sitten aasinsillalla siihen toiseen tapaan saada sitä rahoitusta, eli lasketaan ihan suoraan vaan niitä osakkeita liikkeelle ATM-tyylisesti, eli at the market offering. Tämähän on ihan normaali tapa näille pörssilistatuille yhtiöille hankkia lisää pääomaa
ihan vaan myymällä lisää uusia osakkeita. Ja useinhan tämmöistä nähdään etenkin niissä tapauksissa, joissa yhtiö pitää osaketta yliarvostettuna, tai sitten toisaalta niissä tapauksissa, joissa yhtiö niin kuin ajautuu siihen tilanteeseen, että kassavarat ei enää riitä ja joudutaan järjestämään näitä lisäanteja. Mutta nyt kun ollaan käsitelty tämä kokonaisuus, niin voidaan oikeastaan palata siihen pääkysymykseen, että minkä takia MSTR pitäisi treidata minkäännäköisellä preemiolla suhteessa siihen bitcoinien arvoon, mitkä sieltä taseesta löytyy. Itse en ainakaan oikeastaan löydä mitään syitä siihen. Että tällä hetkellä oikeastaan ainoa tapa, miten MSTR mun mielestä pystyy luomaan arvoa niille osakkeen omistajille, on just se, että se myy niitä ylihintaisia osakkeita lisää markkinalle ja kerää sitä kautta rahaa ja sijoittaa niitä bitcoiniin. Mutta se ei nimenomaan voi perustella sitä yliarvostusta, että löytyy tämmöinen niin kuin yliarvostustilanne, niin sen takia en itse ymmärrä, että minkä takia toi niin kuin preemio on näin suuri tuossa osakkeessa. Tämä Michael Saylor eli MSTR:n perustaja luonnehtii tätä firmaa vähän niin kuin öljyjalostamana, eli he ottaa rahaa sisään ja he konvertoi sitä bitcoineiksi. Ja tämän kierteen avulla, mitä tuossa aikaisemmin selitettiin, niin he pystyy ylihintaista osaketta myymällä saamaan rahoitusta, he saa bondimarkkinoilta ihan järkyttäviä summia rahaa, niin he pystyy ostamaan bitcoinia niin isoja määriä, jotta näistä rahoitustoimista johtuvaa dilutaatiota pystytään vähän niin kuin taistelemaan vastaan sillä, että esimerkiksi jos olet tammikuussa ostanut MSTR:n osaketta, niin jos nyt oletetaan, että siellä olisi aina 1 bitcoin per 1 osake, niin nyt sitten loppuvuodesta tämän viimeisimmän rahoituskikkailun myötä he on saaneet tälle osakkeelle melkein 60% BTC-yieldin, mikä on tämmöinen aika kiistanalainen termi nyt tähän, että millä he tavallaan perustelee sitä, että he tavallaan tuottaa kassavirtaa, vaikka varsinaisesti kassavirtaahan firmassa ei ole, koska he ostaa vaan bitcoinia, mutta loppuideana siinä on se, että osakkeen omistaja saa todennäköisesti jatkossa omistamalleen osakkeelleen enemmän bitcoinia ajan saatossa. Ja nyt ei puhuta siis bitcoinin tai osakkeen hinnasta, vaan nimenomaan siitä, että omistamalla osaketta sulla voi nyt olla 1 bitcoin, mutta sitten sanotaan nyt vaikka tämän vuoden aikana, niin nyt sulla onkin sitten jo 1,6 bitcoinia sille sun osakkeelle. Ja jos uskoo bitcoinin tulevaisuuteen, niin totta kai sä silloin haluat itsellesi mahdollisimman paljon bitcoinia, kun mennään ajassa eteenpäin. Tässä kohtaa alkaa aina pikkasen hälytyskellot soimaan, kun yrityksien pitää keksiä uusia tapoja, jolla ne laskee ja perustelee sitä omaa liiketoimintaa. Tulee mieleen vaikka WeWork, jotka keksi kanssa uusia ja omia termejä. Tiedetään, mitä sille WeWorkille kävi. Mutta käytännössä mun mielestä sitä bitcoinia per osake ei juuri pysty lisäämään muulla tavalla kuin lisäämällä sitä vipuastetta, eli ottamalla vaan velkaa sitä bitcoinin ostoa varten, tai sitten myymällä niitä ylihintaisia osakkeita ja ostamalla sillä koko rahasummalla lisää bitcoinia. Ja periaatteessa mun mielestä toi MSTR:n niin kuin se bull-teesi ikään kuin kuolee siihen, että jos mietitään sitä, että osake ei olisi yliarvostettu, mitä se ei mun mielestä pitäisi olla yliarvostettu, ja bitcoinin hinta ei liikkuisi mihinkään, niin olisiko siinä mitään arvoa siinä osakkeessa tai ikään kuin tässä liiketoimintamallissa, niin silloin siinä ei käytännössä ole mitään lisäarvoa. Eli tässä ratsastetaan periaatteessa kahdella ikään kuin hypellä yhtä aikaa sillä, että bitcoin menee tällä hetkellä erittäin kovaa vauhtia ylöspäin, mikä nostaa taseessa olevien bitcoinien arvoa. Se luo samaan aikaan kysyntää sille, että MSTR näitä vaihtovelkirjoja halutaan ottaa ja antaa lainaa yhtiölle, mitä kautta se pystyy ostamaan uusia osakkeita. Ja se on luonut myös jonkunlaisen kuplan tuohon osakkeeseen samaan aikaan, mitä niin kuin kautta se yhtiö pystyy myymään niitä uusia osakkeita markkinalle ylihintaan, joka luo sitä arvoa siellä. Mutta nämä ei ole niin kuin pitkässä juoksussa mun mielestä kestäviä asioita tai tuu jatkumaan samalla tavalla. Et niin kuin tiedetään näissä muissakin Bitcoin-sykleissä, niin Bitcoinin hinta välillä myös laskee vuosia tai vuosittain merkittäviä määriä. Et jos katsotaan vaikka vuotta 2022, niin tultiinko silloin 70% alaspäin. Et silloin kun sulla on vivutettu sijoitus Bitcoiniin, joka sitten vaikka romahtaa sen 70%, niin silloin ollaan myös pikkasen niin kuin lirissä siinä vaiheessa. Ja näin jossain haastelussa, kun Michael Saylor laski ikään kuin auki näitä lukuja, että paljon nyt ollaan tienattu viimeisten kuukausien tai viimeisen vuoden aikana ja kuinka tämmöistä yhtiöä pitäisi arvostaa. Niin joo, niitä yhden vuoden lukuja on aina hauska ottaa, kun ne on plusmerkkisiä, mutta sitten kun ne onkin miinusmerkkisiä, kun tiedetään, että se ikään kuin heiluu sen bitcoinin tahdissa, niin miten semmoista yhtiöä pitää arvostaa? Ei ainakaan niiden yhden vuoden lukujen perusteella, mitä siinä esitettiin.
Kyllä, tämä Saylorin tekemä rahoituskikkailu, niin tämä toimii nimenomaan nousumarkkinassa ja niin kauan kuin Bitcoinin hinta nousee ja jos Bitcoinin tulevaisuuteen uskoo, niin silloin myös osakkeen omistajan luulisi uskovan siihen, että MicroStrategykin pystyy jatkaa eteenpäin, minkä takia niitä osakkeita tulee ostettua. Mutta sitten jos tuleekin karhumarkkina ja sitten lähdetään alas, niin vipuhan toimii tosiaan molempiin suuntiin. Silloin kun mennään ylös, se menee tosi hyvin, mutta sitten kun mennään alas, niin se menee tosi huonosti. MSTRhän selvisi nipin napin nyt tästä viimeisimmästä karhumarkkinasta, mutta mä kuvittelisin, että jos se kerran siitä selvisi jo kerran, niin mä näkisin, että sillä on mahdollisuus selvitä myös seuraavasta karhumarkkinasta, mikä kryptomaailmaan tulee ihan varmasti. Se, että kuinka paljon siinä nyt on sitä vipua ja kuinka paljon niitä velkakirjoja ja muita on laskettu, niin sillä on hirveästi merkitystä siihen, että kuinka paljon se voi ottaa turpiin sitten siinä karhumarkkinassa, mutta kunhan se dilutaatio ei ole yhtä kovaa kuin mitä se pystyy haalimaan bitcoineja taseeseen, niin silloin se kuvio toimii. Sitä on vaikea sanoa, että tuleeko se siinä karhumarkkinassa toimimaan niin, mutta se on niin kuin se base case tuossa. Joo, ja nimenomaan myös se, että mihin hintaan MSTR tulee ostaneeksi nyt sitä bitcoinia, koska nythän nämä massiiviset ostot niin kuin on juuri tehty ja tehdään tällä hetkellä ja suunnitellaan tehtäväksi tästä eteenpäin. Nyt kuitenkin periaatteessa ollaan jo aika pitkällä tätä bull-markkinaa bitcoinissa, että niitähän olisi näin niin kuin taaksepäin katsoen ollut järkevämpää tehdä alempaan hintaan, mutta varmaan silloin MSTR ei saanut rahoitusta samalla tavalla, kun nyt kaikki on niin kuin setelit kourassa antamassa sitä rahaa, kun on tämmöinen nousumarkkina tuolla käynnissä. Eli käytännössä bitcoinien keskihinta koko ajan nousee, ja vaikka se olisi vielä vähän alle 50 tonnissa, niin koko ajan kun nämä isot ostot tehdään tässä, niin se jatkaa nousuaan tietenkin, ja se tietenkin luo sitten painetta siinä vaiheessa, kun bitcoin jossain vaiheessa myös tulee laskemaan. Eli käytännössä mitä mä itse tekisin, on se, että mä itse vivuttaisin sitten bitcoinia, jos mä haluaisin vivutetun bitcoin-sijoituksen, enkä lähtisi MSTRään, joka jo treidaa yli 3 kertaa sen ikään kuin bitcoin-omistuksensa verran. Mutta oli se lopputulos mikä tahansa, niin helkkari mielenkiintoinen ilmiöhän tämä on, ja nyt kun Saylor on näyttänyt MSTRn kautta vähän niin kuin mallia, että miten tämä homma toimii, niin sehän ei ole ainut firma, mikä tätä tekee tällä hetkellä, että totta kai nämä tämmöiset niin kuin kryptominerit on jotkut, esimerkiksi Marathon Digital, niin on alkanut tekemään tätä, eli he haalii myös fiatilla lisää bitcoinia taseeseen, ihan samalla tapaan kuin mitä MSTR tekee, ja nyt tässä sitten onkin jo listaus siitä, että top 10 pörssiyritykset, joilla on tämmöisiä bitcoin-omistuksia. Tämä on mielenkiintoista nähdä, että leviääkö tämä ilmiö tämän kryptoskenen ulkopuolelle, koska tällä hetkellähän Tesla nyt on oikeastaan ainut tommoinen isompi firma, kellä on bitcoinia taseessa, mutta oli jotain huhua siitä, että Saylor olisi menossa Microsoftille pitämään jonkinnäköistä spiikkiä siitä, että pitäisikö heidänkin laittaa osa kassastaan bitcoiniin, jolla he pystyisivät sitten tavallaan taistelemaan inflaatiota, ja jos uskoo bitcoinin tulevaisuuteen, niin siinä mielessä se olisi hyvä diili, mutta yleensä firmoilla on sen verran lyhytkatseinen tämä näkemys, että he katsoo aina tavallaan seuraavan tilikauden päähän, mikä tarkoittaa sitä, että he ei välttämättä halua ottaa sitä riskiä, että jos bitcoin tuleekin hirveästi alas, niin siinä vaiheessa on totta kai firma ottaa ihan hirveästi takkiinsa, niin se ei välttämättä ole sitten ainakaan kaikkien firmojen mielestä mikään niin hirveän hyvä ratkaisu lähteä konvertoimaan sitä omaa fiat-kassaa bitcoiniin. Mutta mitä mieltä sä oot tämän hetken kuumimmasta osakkeesta, eli MSTR:stä? Käykö tässä hyvin, huonosti vai hyvin huonosti? Kommentoi alla. Mutta se on varmaa, että nyt kaikki tämä Bitcoin ja MSTR-hulluttelu, mikä tässä on liikkeellä tällä hetkellä, niin se on varmasti vain ennusmerkkejä siitä, että tämä homma menee koko ajan hullummaksi ja hullummaksi, ja tämä alkaa pikkuhiljaa taas haisee vuodelta 2021. Mutta mitä se sitten tarkoittaa osakemarkkinan kannalta, niin yleensä jos hulluttelut on alussa, niin siellä on vielä aika kovia tuottoja tiedossa. Jos tämä nyt ei lopu, niin se saa luvan jatkua. Eli tosiaankin edelleenkin positiivinen näkemys markkinan suhteen, makron suhteen näyttää edelleenkin ihan hyvältä. Se pieni korjaus ja lisäys, minkä tein tuonne slaidille, niin pikkasen muutin sanamuotoa. Meillä aikaisemmin puhuttiin siitä vahvasta USAn fiskaalielvytyksestä, niin muutettiin nyt tuon uuden talouspolitiikan mukaisesti se, että siellä on tulossa veroala ja kevyempää regulaatiota, mutta kuitenkin sitä vahvaa fiskaalielvytystä edelleenkin. Ja tuonne negatiivisen puolelle tein pienen korjauksen tähän slaidiin, eli periaatteessa nämä kaikki muuthan on tämmöisiä ikään kuin ennusteita ja statementteja siitä, että missä mennään. Ja sitten periaatteessa täällä negatiivisten puolella muutamia tämmöisiä niin kuin potentiaalisia riskejä, niin laitoin ne tonne potentiaaliset riskit otsikon alle, koska ne ei ole semmoisia, mitä ennustan välttämättä, mutta ne on semmoisia, mitä pitää varoa ja seurata, että jos noita tapahtumia lähtee tapahtumaan, niin se voi olla taas niin kuin negatiivinen asia niin makron kuin tuon osakemarkkinan näkökulmasta.
Niin kuin jakson alussa katseltiin noita indeksejä, niin SP500 on pompannut sieltä liukuvalta 20 ylöspäin viime viikkoon nähden. Russell 2000 vieläkin kovempi pomppu, mutta sun osakevalinnat salkussa, niin ne on vähän neutraloineet toistensa kehitystä siinä mielessä, että salkukuvaaja on vetänyt aika tasasta tahtia sivuttaisliikettä nyt tässä viimeisen viikon aikana. Joo, viimeiseltä viikolta ei raportoitava samat rivit salkussa edelleenkin, ja osa mennyt ylöspäin, osa mennyt alaspäin ja salkku mennyt sivuttain. Mutta edelleenkin uskotaan siihen, että vuoden loppua kohti osakkeet jatkaa nousussa ja pysytään näissä valinnoissa, mitä tuonne salkkuun on tehty. Sunkin salkussa aika rauhallinen viikko suhteessa siihen, että mitä ollaan nähty siellä. Eli aika samoissa ollaan kuin viikko sitten. Näköjään käytiin pikkasen korkeammalla tuolla kuitenkin, ja sen jälkeen urani on taas pikkasen tasottunut. Joo, korkeampia huippuja, korkeampia pohjia. Tässä nakutellaan omaan salkkuun. Toivon mukaan tämä jatkuisi eteenpäinkin näin. Toi MSTR, niin sehän kävi parhaimmillaan tenbaggeröimässä mun salkussa, mutta nyt siis sieltä tuli sitten semmoinen kovakin 30% korjaus nyt sieltä huipulta, kun osake oli sitten yliarvostetussa tilassa. Eli sun salkussa tarkoittaa 250% laskua sitten tuolta. Kyllä, koska sitä se korkoa korolle tekee. Eli siinä vaiheessa, kun tullaan 30% alas, jolla on noinkin kovissa tuottoprosenteissa, niin se tulee useita satoja prosentteja. Siinä vaiheessa toi kokonaistuotto alas, mutta edelleen pidän sen salkussa. Itsellä kun on näkemys se, että Bitcoin jatkaisi tuonne vielä ensi syksyyn nousurallia, niin totta kai tässä jonkinnäköisiä korjausliikkeitä tulee. Ja toivon mukaan ei ainakaan niin isoja, että MSTR pysyy pinnan päällä eikä palauda sinne pinnan alle, jolloin sitten koko sijoitusteesi menee ihan rullalle, mutta ainakin toistaiseksi niin aion kököttää tässä. Ja niin kuin tiedät, mä oon istunut uraanin kyydissä tässä jo hetken, että nämä nyt ei varsinaisesti nämä heilunnat, niin ne ei niin kuin itseäni varsinaisesti häiritse tai pelota siinä mielessä. Mua pelottaa ainoastaan se yliarvostus MSTR:n suhteen ja vaihtaisin sen suoraan Bitcoin-sijoitukseen, jos uskoo siihen Bitcoinin nousuun, mutta jokainen tekee omat sijoituspäätöksensä ja kannustetaan siihen sekä siihen, että huomioi nämä riskit, mitä nyt tässäkin jaksossa ollaan esitetty. Se pitää totta kai nyt lisätä, että mullahan on siis Bitcoin, ei tässä salkussa, vaan että ne on ihan sitten Bitcoinina tuolla. Että ennen kuin tuolta tulee vihaiset Bitcoin-maksit huutamaan mulle, että minkä takia mulla on MSTR eikä Bitcoinia, niin mullahan siis on Bitcoinia kyllä, mutta ne ei tässä näy. Jes, olisikohan tämän viikon jakso tässä sitten. Näin me tehdään. Muistakaa pistää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, pistäkää kaikki muutkin somekanavat tilaukseen. Kummassa leirissä saat MSTR:n suhteen, muista kommentoida alle. Me nähdään ensi viikolla ihan normaalin tapaan. Hyviä treidejä. Moro! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.